Hei Pati rakkaat lapsukaiset, ja miksei myös vähän vanhemmatkin katsojat. Tervetuloa jälleen video unboxaamiseen uskomattomaan maailmaan. Jaksohan on 40 jotain, en nyt edes yritä muistella, mikä se numero on, koska sanon sen aina väärin. Mutta siis kyseessähän nyt on ohjelma, V-logi, jossa siis minä unboxailen tämmösiä videolaatikoita, joita on tuolla. Ja tota noin, niin kerron teille, mitä siellä sisällä on. Ja sitten mulla on lopussa, loppuhuipennuksessa on supersäkki, jossa on kaikkia vähän, vähän tota noin niin harvinaisempia videonauhoja. Mutta joo, mitä teille kuuluu? Mulle kuuluu ihan hyvin, kiitos kysymästä, siis tota noin, niin, tuolta iltasanomista oikein kävi täällä mun kämpillä tekemässä tota, toimittaja haastattelua musta ja niin ja ottamassa kuvia ja siis aiheena ovat nämä makuunin videohyllyt, jotka ovat siis täynnä kaikenlaisia suuremmoisia VHS kautta Betamax Video aarteita, <tuhu> Ui Joskus ensi viikolla se sitten tulee tää juttu pihalle sitten. Tuskin malta odottaa. Ai saakeli, ai saakeli. Mä jaan sen sitten Videospaceen ja Instagramissa, mitä, mitä näitä somehommia mulla nyt sitten onkaan. Niin tota no niin pääsette lukeen sitten jo. <köh> ja hei toinen asia, hei tänään kun tämä tulee pihalle. Niin tota, eli lauantaina kolmas, kolmas tota. 3.11.2018 vuosihan oli se, niin, tuota noin, niin mun tuolla toisella kanavalla Trash Video Finland, niin meillä on siellä tämmönen ensi ilta gaala, eli tekijät, elokuvan tekijät ovat paikalla live-lähetyksessä puhumassa sitten itse elokuvasta, ja elokuvahan on tämä meidän tekemä videokopsarjan kolmas osa, Bring me the blood of the werewolf, eli siis jos Tykkäätte hyvästä roskatoiminnasta, niin tulkaapa katsomaan live-lähetystä. Ja siis itse leffaan on, on tätä, tämän ulostullessa jo niinku julkaistu siellä kanavalla, että katsokaa leffa ensin ja tulkaapa sitten meidän kanssa chattailemään. Joo. Mutta hei, enough talk, niin kuin Conan Barbari aikanaan sanoi. Ja mennäänpä nyt sitten itse, itse, itse asiaan, eli laatikon unboxaamiseen. Ui, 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 mitäs täällä nyt sitten onkaan? Oi, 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 ei, ei, oi, ei, oi, ei, jotain videotraidiä. Tämä näyttää olevan aika paljon sitä. Joku, joku tämmönen viiltävä terä, tukahduttava trilleri julmasta mysteeristä, intohimosta ja murhasta. Vain niin. Ohoja. Olen jo tylsistynyt, kun katsonkin näitä ka kansia. Siinä on Chef Bridges, mikä on hyvä näyttelijä. Glen Glows, mikä on hyvä näyttelijä, mikä ei ole ikinä kyllä sanottu filmeissä, mistä mä tykkään kyllä. Mutta tota no, niin tämä on joku tämmönen asianajaja filmi sitten ilmeisesti. Paljon tekstiä takakannessa, en jaksa sitä lukea, koska kyseessä on varmaan varsin mitään sanotaan mainstream. Pascal Kläntti kyllä. Ja hei, muuten tänään mulla ei mail tässä jaksossa kyllä, että niin kun nyt pitää tyytyä sitten. Öö, boksin antimiin pelkästään sitten, fuck no Molly, ei Jumala, niin joo, mä, mä luin, joo, okei, okay. tämän takakannen mä luin, mä siis kun mä kaappasin tän, mä ajattelin, että voi vittu kun on varmaan niinku maailman paskin elokuva, mutta niinku, okei, okay, get this. No niin, Molly on upea seikkailu, jonka jännittävät tapahtumat vievät katsojan maaseudulta suurkaupungin myllerykseen, luostarikoulun kovaan maailmaan ja sieltä edelleen värikkäiseen sirkukseen. Elokuvan päähenkilö on Maxi, orpo pieni tyttö, joka tuntee itsensä niin yksinäiseksi ja hylätyksi kuin vain 11-vuotias voi tuntea. Vai niin, niin kuin ne aina, aina kaikki 11-vuotiaat tuntee näin. Mutta sitten eräänä päivänä hän saa hoitaakseen Molly-koiran ja samalla Tämän pienen tytön elämä saa pitkään aikaa sisältöä. Maxisala kuljettaa yhden ystävänsä, uuden ystävänsä ankaraan sisäoppilaitokseen ja piilottaa koiran kassiinsa. Mutta Molli ei olekaan ihan tavallinen koira. Se osaa laulaa. Se osaa perkeleviäkö laulaa, mälauta. Ja tämän taidon takia il, yrittävät ilkeät ihmiset varastaa se. Hohoja. Tämä oikein melkein pitäisi katsoa, että voi jumalauta. Onks tää niin paska, mitä toi lapsellinen, mitä toi takakansi antaa ymmärtää. Todennäköisesti pahoin pelkään kyllä. Älkää pakotta, älkää kysykä, älkää toivoko minulta arvostelua tästä elokuvasta. Kiitos. Molli. perskelee. Sitten tässä on peto. Tässäkin on näköjään... näissä on ollut joku tarrat, mitkä on revitty väkivalloin irti näköjään. Nyt vasta taisi. On vain yksi ihminen, jota mies ei voi paeta. Hän itse. No niin. Tää on joku ihme... Tää on joku Eins och Dyr. Tämä on varmaan joku tanskalainen elokuva. Siis ei sano mulle todellakaan yhtään mitään tämä elokuva. Ja muistaakseni tämän nimi englanniksi oli ihan The Beast. Mä en tiedä, hevo helvettiä, mitä toi Eins Skipnan Dör tarkoittaa niin kuin suomeksi. Mutta niin kuin. mä oletan näin, että se on tanskan kieltä, koska siinä on toi tommonen... Ei joka. en mä tiedä, en mä tiedä todellakaan. No, joku pohjoismainen kuitenkin. Joo. Onko kukaan tiennyt tämmöistä elokuvasta? Tietääkö joku? Pistäkää mulle kommenttia, koska mulla ei, siis, ei mitään havaintoa. Luetaan vähän takakanta. <coughs> Helgi on nuori lupalokirjailija, bla bla bla. Yhdessä tyttöystävänsä Lauran kanssa hän päättää palata lapsuuden aikaisessa seudulle, joka on lähes autiovuono islantilaisessa erämässä. Ahaa, voisiko tällä islantilainen elokuva? Ha, oh, damn. Lara seulaa kauhistuneen tapahtumien. Etäisyys sivistyksen ja metsäyskiväärin läheisyys tuntuvat yhä uhkaavimmilta. No joo. No. Okei, tässä ei kauheasti selitetä tässä takakannassa, mitä tässä tapahtuu, mutta josta on Islannista, niin sittenhän se on... mä oon yhden islantilaisen elokuva, ikinä nähnyt, ja muistaakseni se oli ihan hyvä, eli siis tämä korppi lentää, Frafning Flygur, oli... Me katsottiin joskus yläasteella niin ruotsin kielen tunnilla, ja se oli vähän semmoinen seikkailuelokuva. Siellä muistaakseni ne hyvät synamusiikit oli tota, on siinä. Joskus mä sain mun kaverilta Aaltota, sain sen DVDnkin, mutta niin mä yritin etsiä sitä joskus tässä vähän aikaa sitten, mutta mä en jumalata löytänyt mistään sitä. Kukahan on helvetti, jos sä oot siellä niin kuin ruudun, ruudun takana siellä, että jos sä tiedät pöllinees multa Raffning Flygur DVD, niin tuossa takaisin. Perkele. Mutta joo, tästä mä en tiedä sitten niin kuin yhtään mitään sen lisäksi. Takaa ajoitut ja. Western, he olivat verivihollisia, vaikka sota loppui heidän vihansa vain kasvoi. No niin, sillä lailla. Glenn Ford, George Hamilton, Inger Stevens, Paul Peterson, Harrison Ford. Oho, Harrison Ford. Tämä on varmaan Harrison Fordin varmaan ensimmäisiä leffoja sitten. Niin kuin, ää, LXV, tarkoittaako tuo niin kuin 77 vuodelta sitten ilmeisesti? Joo, Mä on vähän huono tulkitseen näitä roomankielisiä numeroita. Mutta niin kun, joo, mä epäilen, että tämä on varmaan 75 vuodelta tämä elokuva sitten, juu. Öö, Sisällissota on loppumaisillaan, vaikka Captain Bentley ja hänen miehensä onnistuvat pakenemaan vankileiriltä. Mutta kukaan ei päässyt pakoon sitä loppumatonta tihaa, joka vallitsi Bentleyin ja vankilan leirin komentajan Majuri Vol Volgotin välillä. Pakomatkasta muodostui kauhistuttava kostoretki, jonka veriset jäljet johtivat Meksikon rajalle. Jees! Hyvää kama, hyvää kama. Ihme kyllä, että tämä takakansi ei mainitse Harrison Fordia, niinku. Aiku joo, tossa mitä. Ee, siis takaa ajetut on lännen elokuva, jonka päälöistä lö, joutuu, löytyy joukko tunnettuja filmitehtiä kuten Glenn Ford ja George Hamilton. Sitten paitsi se tarjoaa kaikille Indian John Fanille tilaisuuden ihalla suosikkiaan yhdessä hänen ensimmäisistä elokuvaosista. No niin, Long Ride Home. Jees! Harrison Ford. Harrison Ford. Harrison Ford. Niin kuin Bruno sanoo. Joo. Ah, joo, Willow! Willow! No niin, mäkin voisin, mä muutan nimeni Willows. Tätä on hauska toistella. Willow! Eli tää on se käpio fantasia leffa, missä on toi Val Kilmer taitaa olla pääosissa, jos se väärin muista. Lukas film tuotanto. Ron Howard ohjannut. Ja Aval Kilmer pääosissa ja George Lucas tuottamana. Joo, eli kovia tekijöitä kyllä. Mutta, ja tämä varmaan oli aika suosittu filmi aikanaan. Siis on nähnyt tämän kyllä varmaan parikin kertaa, mutta tästä on kyllä jo... Varmaan viime katselukerrosta on kyllä reilosti varmaan 20 vuotta, että niin mä en yhtään yritä, selittää tätä juonta tai mitä mä oon sitä mieltä, mutta muistaakseni tämä oli ihan katsottava. Ja siis niin siihen aikaan, kun tämmöisiä filmejä tehtiin, niin käytettiin oikeasti kääpiöitä, eikä mitään cgi muutettu niin kuin normaale ihmisiä niin kuin kääpijöiksi, kuten eräässä toisessa fantasia joka on vähän myöhemmin tehty kuin tämä. Mutta joo, Willow, muistaakseni ihan hauskaa viihdettä, mutta niin tämä varmaan tarvii katsoa jossain vaiheessa uudestaan. Kyllä. Willow! Big Trouble in Little China. Ei vaiska, tää on vaan Big Trouble. Varaudu varsinaisen naurujuhlaan saat katsoa sen omalla riskillä. Okei, okay. eli mitä voi tapahtua? Kuolla nauruu, vähän niin kuin sen Monty Pythonin siinä, siinä, maailman hauskin vitsisketsissä. Varmaankin siitä on, siitä on kyse. Ja tässä on kaas näköjään joku tämmönen tarra revitty väkivalloin irti, mutta joku on tussannut sen tollain mustaksi. No, anyway, Big Trouble kertoo siitä, kun Leo Hoffman joutuu ongelmien eteen, juuri kun lompakki on tyhjä, kuin pää on nimittäin aika maksaa poikien koulut. Täysin poissa raitetaan. Hän antaa puijata itsensä mukaan aivan pähkälun hulluun suunnitelmaan, jonka puolihullu Ricky ja hänen vaimonsa ovat keksineet. Okei, okay, Peter Falk. Eli tää on toi Kolumbun näyttelijä näyttelee tässä sitten. Ja, ja Beverly D'Angelo, mikä on ehkä parhaiten tunnettu noin, National Lampoons-elokuvista. Siis tuota noin niin ton Chevy Chasein avio vaimona. Siinä sitten. Haviopuolisona. Kyllä, joo. Tosta en tiedä sitten mitä. Se toi. Kuuma kalla. Richard Pryor. Joo eli siis tämä musta koomikko, josta Eddie Murphy on sanonut monta kertaa, että on ottanut siitä paljon vaikutteita. Ja mikäs tässä oli hauska juoni. Voi Richard Pryor parkkaa. Ei riitä, että hän saa potkut työpaikastaan, jossa hän toimi hameeseen ja korkokenkin pukeutuna tarjoudettaneen. Seuraavaksi hänet palkataan leluksia kaupungin hemmotelluillimmille ja kelvottomille kakaralle. Okei. Okay. No, Mä veikkaan Eli Richard Pryor annetaan leluksi jollekin kakaralle. No niin. Richard Pryor on epäilemättä 80-luvun etevempiä valkokankaan koomikoita, kuka voisi unohtaa seuraavat elokuvat. Mäntele menee lujaa ja hopia nuoli. Tässä uusimmassa elokuvassa hänellä on irrottelee vastu, vastuttomasti. Sukkella replikointia ja älyvapaat päähänpistot pitävät katsojan otteessaan elokuvan alkumetreiltä loppuun saakka. Harmi kyllä, että tämä oli Jenke, Jenkkien ikäraja PG, eli siis se tarkoittaa sitä, että Richard Pryor ei pääse kunnolla revittelemään fuck- ja motherfucker-sanontojen kanssa. Että tämä on varmaan tämmöinen aika lapsiystävällinen komedia sitten kyllä. En todellakaan ole nähnyt, mutta niinku, kyllä Richard Pryor, minä, minä tykkään siitä ja sen, sillä on ollut paljon hyviä filmejä kyllä. Mutta niinku tästä en osaa nyt kyllä sanoa, että mitä, mitä mitäs kastia tämä sitten niistä edustaa. I don't know. Joo. Sitten joku tämmönen hyvää uutta vuotta ja taas tää Kolumbo Peter Falk on tässä. Ovela suunnitelma. Kaksi nokkelaa roistoa, kolme lyhyttä minuuttia kassa ja neljä vuotta telkien takana kysymysmerkki. Blblblbl. Hyvää uutta vuotta on John G. Avildsenin, eli rokinohjaaja. Hilpeän kutkuttava komedia. Joo. Joo. No, Sanokaa te mulle, ei, siis en, en mä tiedä, ei mulla, ei mulla ei ole mitään sanottua, ei oo mitään tietoa, eikä tästäkään. Vice versa, komedia taidosta olla saavuttamatta tiettyä ikä. No niin, kuulostaa helvetin hauskalta. Tässä on toi Judge Reinhold elokuvasta Beverly Hills Cop, Sitten, jos ette sitä tiennyt, että siinä näyttelee Judge Reinhold. Kyllä te tiesitte sen, kaikki sen tietää. No, kuitenkin, vice versa, piditkö elokuvista vaihtokaupat, silloin sinun on katsottava vice versa, koska se on tuplasti vaihtelevampi. No, minä pidin elokuvista vaihtokaupat, minä pidän sitä vieläkin todella paljon tästä vaihtokaupat elokuvasta. Ja jos tää on yhtään niin hyvä kuin vaihtokaupat, niin tämä on kyllä varmasti todella hyvä. Mutta en tiedä sitten, pitääkö se paikkaansa. Marcel on erään suuren tavaratalon päällikkönä, mutta salaperäisen onnettomuuden jälkeen hän on vaihtanut paikkaa 12-vuotiaan poikansa Charlien kanssa ja päinvastoin. Okei, joo, hauska premissi. Eikö tästä ollut se uudempikin filmi, missä oli Jamie Lee Curtis vaihto paikkaa tyttärensä kanssa tai jotain? Ennen kuin he löytävät vasta joka purkaa tilanteen, joutuvat isä ja poika elämänsä toistensa ruumiissa. Ja mikä pahinta, elämään toistensa elämä. Marshall saa kohdata koulun haasteet ja pirulliset ex-vaimansa holhoamisen. Kun taas Charlie ylittää selvitä isän suurkaupasta päällikkö virassa ja viispilän kaupasta naisten kanssa. Tuloksena ei voi olla muuta kuin sekaannusta ja sotkua. Todella, todella hauskaa ja No niin, nythän tiedetään sekin sitten. Mutta joo, no on aina hauska mutta teet rooli, roolinvaihto sitten, että en tiedä sitten, onko se ihan kauhean hauska. Sodan peto. Nämä on näitä tusinakasetteja. Tämä, tämä, näkyy tosi paljon esimerkiksi huutonetissä jo aina kyllästymisen astia. Eikä mulla ennen käynyt tätä kädessä, mutta nythän se tässä on. Juhuu! vitu hieno. Ihan vitu jees. Tosi siisti. Hän on Afganistanissa eksyneen taisteluvaunun päällikkö. Ja Onko tämä joku ryssä sitten vaan? Venäläinen on tuhoaa armottomasti erään afganistalaisen kylä ja eksyy sen jälkeen vastarintajoukkojen hallitsemalle vuoristorajamaan alueelle. Yksi miehistä ei voi enää hyväksyä päällikkönsä väkivaltaa. Hänet jätetään kuolemaan sidottuna polttavaan aurinkoon. Silloin saapuu vihollisen joukot paikalla. Sodan peto on vahva elokuva siitä, kuinka sota vaikuttaa sotilaisiin ja siitä, kuinka he... Se voi tuoda esiin inhimillisyyttä ja kunnituista ylirajojen. No joo, mielenkiintoinen premissi kyllä. Ja tässä näyttelee toi George Zunza, joka on ehkä parhaiten tunnettu elokuvasta Kaurin metsästä ja myöhemmin sitten elokuvasta Basic Instincts, kyllä. Jepa. Salajuoni. Ui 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 vittu! Ui ui ui. Christopher Lambertti. Kyllä, Lambertti, eli alansa ekspertti. Entinen, entinen Lambertti, nykyinen Pertti. Eikö? Miten se meni? Entinen Pertti, nykyinen Lambertti. En, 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 en mä tiedä mistä, mistä vitusta mä puhun. Niin alkaa varmaan nää kasetit. Vihdoinkin alkaa syövittää aivosoluja, kyllä, niin kuin lopullisesti, peruuttamattomasti. Mutta niin kuin, joo, kuitenkin Christopher Lambert näyttelee tässä elokuvassa, jota en ole nähnyt. Mutta ilmeisesti hän näyttelee jotain pappia vissiin tässä. Joo, siinähän se on saatana rukoilemassa, joo, kyllä. Puolalaisen pastorilla isä Aleksilla on taito sekoittaa rukoukset politiikkaan ja käytäntöön. joo. Eli joku, yrittää, joku sitten tappaa tämän Christopher Lambert. Ei, ei ole vittu epärealistista, ei, siis täysin epärealistista, ei Christopher Lambertia kukaan pysty tappaan, koska se on Highlander. Niin, ellei sitä vedä päätä poikki. Christopher Lambert on, on, aikaisemmin nähty muun muassa elokuvasta Greystoke, Grace Legenda ja Sisiliainen. Ed Harris on ollut mukana muun muassa elokuvassa Sweet Dreams. Hetkinen, tämä ei niin mainitse Christopher Lambertia ja siis niinku Highlanderia sen yhteydessä sitten. On, minähän vuonna tää on tehty? Onks tää tehty ennen Highlanderia? Ei, kyllä tässä lukee 88. Kyllä näiden olisi pitänyt varmaan tietää, että se näyttelee semmoisessa pikkuelokuvassa kuin Highlander, kyllä. Ha, ah, no, en tiedä. Ja hei, mutta tässä on näköjään Ed Harriskin. Wow. Okei, okay. Christopher Lambert ja Ed Harris samassa elokuvassa. Holy shit, holy shit, motherfuckers. Sitten hei, välissä, otetaan välissä taas videotreddistä otetaan pieni tota, tauko, pistää väliin tämmönen kasinovideon kasetti. Se Police Woman Centerfold, poliisi ja kansikova tyttö, Melody Anderson, Ed Marinaro, Donna Pesco. No niin, tämähän näyttää tosi erittäin mielenkiintoiselta. Jennifer Oaks, Melody Anderson, joka viimeksi nähtiin Flaskordon Vilmissä, on kaunis poliisinainen kamppailemassa hyväksytyksi tulemasta valtaosastaan mielis, mie, mielipuolisessa Lambertin poliisipiirissä New Mexicossa. Mm, joo, tää on varmaan, joo, tää on joku tämmönen varmaan TV-elokuva, TV-draama. Että niinku, turha odottaa varmaan k 16 ikäräistä huolimatta mitään paljasta pintaa tai muutakaan, muutakaan tota noin, niin moraalitonta käytöstä kyllä tämmöteessä. Ihan varmasti joku se tympeä tv elokuva Mennään eteenpäin vaan. Kuuma keikka. Goldie Hawn ja Warren Betty. Railakkaan hauskassa thrillerikomediassa. Jaaha. Innokkaan kuullut tämmöteestä, mutta ei ihmekään. Tämähän on... Onko tämä 72 vai 73 vuodelta? Joskus 70-luvulta tämä kuitenkin on. Tää taitaa kyllä olla Goldie Hawnin ihan ensimmäisiä filmejä kyllä. Ja ei varmaan Warren Peet tykännyt ihan kauheasti ollut vielä ollut, ollut siinä vaiheessa. Niinku niinku. Kuin... No joo, olihan se ollut monia Cloudissa vaikka missä. No, mutta anyways, tätä mä en oo nähnyt kyllä. Turvallisuusasiantuntijan mukaan pankin hälytysjärjestö on sataprosenttisen varma. Hän tietää sen ta tarkoin, koska hän on itse asentanut sen. Yksi turvallisuusriski on kuitenkin jäljellä. Mies itse. Yhdessä hupakko hupakkomaisen morsian kanssa hän aikoo suorittaa täydellisen rikoksen. Rasaville Goldin Haa. tyttö, joka tiesi lisää, ja hurmaava Warren Beatty tekivät tästä jännittävästä thrillerikomediasta todella erikoisen. Kerta toisensa jälkeen pariskunta sotkee omansa ja ympäristön kuviot täysin. Toiminnan täyteinen elokuva, jonka, jossa on autohurjastelu, jännittäviä tilanteita ja nokkelaa sanailua. Tasokasta elokuvan nautintoa. Joo, semmonen, semmonen on toi filmi sitten. Ja vielä jaksa. jaksaa, jaksaa, jaksaa. Aarekaupungin aare, Dead Dancer. Nainen oli strippari, mies oli kulkuri. Hylätyssä aavekaupungissa heitä odotti kulta aari. No niin, se, mikä se mainiompaa. En mä tiedä kyllä, mutta tässä on siis Ted Danson. Ja muistaakseni, että näytti kyllä, kun mä kaappasin, näytti ihan joltain TV-elokuvalta. Että niin, oh, boring. Fucking boring, joo. Margot Kidder, eli sehän oli se muija, ketä näytteli tuossa tossa, tossa, Omenissa, siis ei kun tuossa Amityville-horrorissa, joo, niin. Niinhän se oli siinä, joo. Mistäs vuodelta tää on? No. 84 lukee takakannassa, okei, no niin. Ja Dead, Dead Dance, niin kaikki tietää, se, se on, tosta kolme miestä ja Baby-filmistä, joo. Oi vitsi, o, onpa mä vajonnut alas, mä puhun tämmöisistä paskoista kyllä, ja kun näyttää oikeasti tosi huomattavasti. Eikä niin ollenkaan se, mutta toto, minkä mä ylpeänä pistäisin tohon niin on hylly, missä on paljon genre-elokuvaa, väkivaltaa, science fictionia, ja kauhua ja kaikkea semmoista. Niin ei sinne tämmösiä kaivata kyllä. Tämmösiä tusina, tusina TV-tuotantoja, ei vitussa. Fuck that shit, man. Fuck it all to hell, man. Istar. No niin, sen joka pysäyttää nämä kaksi pähkähullua pitäisi saada Nobelin rauhan palkinto. Dustin Hoffman, Isabelle Adiani, Warren Beauty. Taas on Warren Beauty on tässä. Ja miesten piti tehdä vain lyhyt kiertue Saharassa. Siitä tulikin kolmannen maailmansodan alku. Oho, no niin, sehän, sinähän kävi hassusti. Mutta kyseessähän on vuoden 87 komedia-floppi. Tämähän oli aivan, mun ymmärtääkseni, sekä ja sekä niin taloudellinen floppi, että, että kriti, kritiikkien keskuudessa floppi, että tämä on varmaan niin todella, todella, heikko elokuva. Siis niin kuin, ja siis tämä on niin semmoinen, siis en mä tiedä, onko tätä televisiossa esit varmaan kuin ehkä kerran tai jotain. Mä en mä tiedä, onko kertaakaan. Mutta siis en mä muista aikaisemmin edes kuulleeni niin tästä filmistä. Mä oli pakko vähän tutkia tässä. Mutta niin hirveä, hirveä, fiasko tämä oli kyllä aikanaan. Ja ja niin kuin tosi nolosuoritus Dustin Hoffmanilta, ja Warren Bettilta, jolta oli tututtu kyllä niin näkeen tämmöistä tasalaatuista kamaa, niin sitten tuli tämmöinen Ishtar yhteiskomedia, joka on, oli tosiaan niin kuin tosi, tosi kova pettymys sitten. Niin kuin, joo. Mutta joo, ihan mielelläni kyllä, siis ihan oikeasti toisin kuin näitä, mitä mä puhuin kaupungin aarteesta tällä, mutta siis ihan oikeasti mä mielenkiinnolla, mä, mä kyllä haluan nähdä tämän istarin, että mistä tässä on oikein kyse, ja onko tämä oikeasti niin paska kuin, mitä mä oon lukenut kyllä. Hui, jui, jui. Minä otan sen selvää. Ja pistän sitten kuvan siitä Instagramiin. Ne, jotka seuraa mun Instagram Videospace Finland-tiliä, niin huomaa, aina, aina kun mä katsoin jotain leffaa, niin mä pistän siitä stilliin sinne, niin tiedätte aina, mitä meikäläinen kattelee. Niin ehkä jonain päivänä siellä on stilli, missä on, on tota noin, niin, tai valokuva, missä lukee Istaa sitten. Sitä, sitä odotellessa sitten, joo. Ensin pitää toi laatikollinen DVD, -tä, katsomattomia DVDitä saada katsottua. Ja sitten oh, ihan mukavasti, tossakin on kyllä paljon kat katsomatta olevaa kamaa kyllä noissa hyllyissä. Huhhuh. Kyllä ei tässä kyllä yksi ihmiselämä ei riitä, jos näitä meinaa oikeasti katsoa. Tätä en meinaa katsoa. Narjen naimakaupat. Pariskunta elokuvasta Narrit Nailoleissa uudesta hauskassa komediassa. Eli nämä on siis ilmeisesti jotain ranskalaisia homoja, siis oikeasti homoja äijä, ketä on tehnyt joku tämmöinen komedia, homoparivaljakko. Siis niinku, jos mä nyt ihan oikein käsitin tästä. Ei tää filmi nyt sillä lailla mua kiinnosta, tämmönen ranskalainen komedia. Siis oli nämä äijät homoja tai ei. Niin kun, siis lähtökohtaisesti niin ei, ei ranskalainen komedia ei ole semmonen, mikä houkuttelee meikäläistä kyllä. Joo, narjen naimakaupat sinne kyllä joo. Ei, ei, kyllä, tuu, ei kyllä tuu varmaan ikinä. Varjoja yössä. Puhelin soi. Mitä soittaja tietää murhasta? No en minä tiedä. Vittua sä multa kyselet. Niinku satanan filmi kerrossää se mulla. Ne. Melanian jatkuvat pyynnöt saa... Eiku puunnöt. Melanian jatkuvat puunnöt saada lisää rahaa ärsyttävä tiloa. Samalla kasvaa hänen syyllisyyden tuntossa siitä, että hän on murhannut Melanien miehen. Silloin alkaa puhelin soida. Teloa painostetaan. Kuinka paljon soittaja tietää? Kuinka paljon Melania tietää? Joutuuko hän tekemään epätoivoisen ratkaisun? Boring. Joku, joku tämmönen tusina trilleri. Ei edes ketään. Net Beauty. Onkohan tämä Net Beauty muuten varer, Warren Beautylle sukua sitten? En tiedä. No, mutta hei, tässä on Michael Madsen. James Videos. Terrell Tannen on ohjannut tän. Joo, ei mulla ole mitään sanottavaa tästä. Joo, ei. ei. Pistetään siihen. Oi vittu, oi vittu. Kasa, älä vielä kaadu, älä vielä kaadu. Eli ei, ei, ei vielä ennen supersäkkiä isä kaadu. Sitten meillä on... June... Ei. JR, J niin ei mitä mä olin sanomassa. Junior, eikö? Siis mun piti sanoa JR, eli Dallasin JR, eli Larry Hagman tässä. Police in action. Eli siis toisaalta, täällä oli tää joku Cry for Justice, mutta tää, mä en muista mikä tää sarjan nimi oli, mutta tää on ilmeisesti joku sarja, jotain USA-laisia TV-elokuvia tää. Police in action. Se ei ollut oikeasti Police in action, se oli joku suomenkin. Suomen, tota, siitä, mutta niin tämä on, tää on tota tosiaan niin, niin, niin. Ö, yksi, yksi, näistä jostain TV-elokuvista. ja aina kun minä sanon, sanon TV-elokuva, niin se tarkoittaa sitä, että mulla on niin kuin mielenkiinto on tasan niin kuin nolla. Mun ton, varsinkin ton ajan TV-elokuvat, niin kuin joku 70-80-luvun, Ai vittu, on paskaa kyllä. Niitä niinku. ei kyllä kato kyllä erkkikään. Siis saa olla todella tylsää, että... Niinku. Siis tietysti poikkeuksia on, mutta tota, no, niin saa olla todella tylsää, että lähtisi tämmöistä niinku, oikeussalidraamaa sitten niinku, nykypäivänä kattoon. Ainakin mulla siis. Tietysti se on mun mielipide. Varmaan siellä on varmaan kotikatsomassa on, on joku semmoinen tyyppi, mikä niinku, suorastaan rakastaa kaikkia niinku, te, noita noita oikeussalidraamoja. Eikä siinä mitään. Jos ne on hyvin tehty, ne on, voi olla kyllä koukuttavia, mutta ei niinku tommonen niinku 80-luvun 70-luvun TV, TV oikeassa oli niin oi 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 kyllä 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 vaatii kyllä todella paljon niinku katsojalta semmosia keskittymiskykyjä, ettei niin kuin esimerkiksi niin kuin sitä katsellessa saa niinku koko ajan kännykkää tai jotain huh, se on tätä nykyaikaa mikään ei kelpa, ei Tutsi! Lyömätön lyyli, Dustin Hoffman jälleen kerran Dustin Hoffman elokuvassa tosiaan Tutsien lyömätön lyydit. Tämähän oli hirveä komedia hitti. Ja oliko se tämä nyt vuodelta 82? Joo, muistin oikein kyllä. Me joskus koulussa katsottiin tämäkin, siis niin kuin vaikka mä puhuin äsken sitä Raffning Flygurista, mutta siis kyllä me joskus katsottiin Tutsi jollain tunnella. Ja Ee, siis se saattaa olla kyllä niin kuin edellinen kerta, kun mä oon nähnyt tämän. Siis joskus tiedätkö niin kuin ihan alaasteella, Että niin en mä kyllä oikein, vittu en muista, onko mä sen jälkeen nähnyt. Siis tää nyt varmaan luulisi, että tää on tullut telkkarista vaikka kuinka monta miljoonaa kertaa. Mutta niin kuin, ei, mulla on ainakaan jäänyt mis, mielikuva siitä, että niin olisin nähnyt. Eli siis kyseessähän on niin kuin Tämä niin perus vanha teema, siis siitä, että mies pukeutuu naiseksi ja yrittää niin kuin, sitten olla vähän niin kuin nainen, nainen. Siitä, siitä revitää sitten paljon huumoria. Ja varmaan Dustin Hoffman näyttelee kyllä aika hyvin naistakin sitten siinä, että niin kuin, varmaankin jossain vaiheessa tarvii kyllä tämäkin komedia. Komedian NS-klassikko sitten ottaa uudelleen katsottavaksi. Joo, jos ei tässä nyt. Äh, jos nyt sattuu jostain syystä, niinku filmit hyllystä loppuu, niin tää otetaan varmasti kyllä, niinku jossain vaiheessa. Joo. Ah. No niin, hei, nyt ollaan käyty laatikko läpi, se ammottaa tyhjyyttään. Vittuun siitä. Ja nyt koska meillä on kasa tässä, niin seuraavaksi viimeinen etappi, eli sehän on tietysti. Oi, oi, oi! Oi, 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 super säkissä tänään. David Cronenberg elokuvaa. Ja ensin tota kätetään, katsotaan, katsotaan, skanners tappava ajatus. Ja sen jälkeen, määhän sanoin, että tää on David Cronenberg spesiaali, joten käydään toinenkin David Cronenbergin filmi läpi. Ja sehän on, ui, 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 ui. Kylmät väreet, saatana viekö valkokantisena ää, Euroopan vision julkaisuna. Kyllä, siinä on nämä kaksi. Ja he, uh, unohdin ottaa sen esiin. Käydään se hakee. Mä tiedän sen onneksi, missä se täällä on. Tässä on kylmät väreet ja rabbit. Otetaan nämä vaikka samoihin kuviin. Mä yleensä käsittelen vaan yhden filmin supersäkissä, mutta niin pistetään nyt useampia Kronenbergkejä, koska tää tuli postissa, tää mulla oli tuolla vielä supersäkissä jo niin valmiiksi odottamassa. Ja siis ää, tämähän on sama filmi, kylmät väreet ja sitten on vielä, ää, vedetään nyt samalla aasinsillaan, vedetään Rabbit Veren siihen. Oi, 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 kyllä nyt, kyllä nyt, kyllä nyt kelpaa. Mutta joo, hei, tää, Tätä mulla ei ole tosiaan, tää tuli ihan hiljattain vasta, niinku postissa mulle ja siis tämähän nyt on aikamoinen elokuvataiteen merkkiteos niin näin niin kuin genre-elokuvataiteen merkkiteos eli tämähän on David Cronenbergin niin sanottu läpimurtoelokuva sitten tämä Scanners ja Michael Ironside näyttelee hyvin, hyvin pahesta ja sehän on tässä kanteenkin sitten Michael Ironside taltioitu sitten ja ennen kaikkea se mistä Scanners on kaikkein kuuluisin on tämä niin kuin tietysti maan mainio pään räjähdyskohtaus heti, mikä tulee heti elokuvan alkuun metreillä, kun Michael Ironside käy räjäyttämässä edän, erään tutkijan pään keskellä konferenssia sitten. Ja sehän on oikein viimeisen päälle tehty. Mä en muista, kukahan tässä vastasi efekteistä tässä elokuvassa, mutta kyllä se on vakuuttavaa jälkeen, eli hidastettuna semmonen. Semmoinen vahapää räjähtää sitten ja verta roiskuu niin perkeleesti. Mutta niin kuin, ei vissiin tässä videokasetissa. Mä unohdin tarkastaa sen, mutta näin mä oon ymmärtänyt, että se Nimenomaan tämä pään räjähdys on trimmattu aika paljon tästä, tästä versiosta. Samoin kuin se, kun Michael Ironside silmät poksahtaa lopussa päästä ulos, niin, tota noin, niin sitäkään ei taida tässä olla. Mutta hieno kasetti kuitenkin perkele. Saatana, sitähän tässä ohjelmassa on kyse, hienoista kaseteista. Ja siis kyseessähän on siis Nordic Videon julkaisu ja ainoa Suomessa julkaistu. Uh, ennen videolakia videokasetteli, uh, videokasetti. Eli siis tämä future julkaisi leikkaamattoman version sitten joskus 90-luvun puolissa välissä. Tota noin, niin VHS, no vaikka se niin oikeastaan niin kuin mieluummin loppupäätä nää, kun Future-filmi julkaisi sitä horrorsarjaa. No, joo. Mutta kuitenkin sitä on myyntikasetti julkaistu sitten leikkaamattomaan. Mutta pitkään oli suomalaisten tyytyminen tähän, tähän kasettiin sitten. Niin Eli siis tosiaan Nordic Video Julkaisu, mikä on leikattu. Itse asiassa on elokuvateatterin tekstit tässä, tota, tässä julkaisussa, mikä tarkoittaa sitä, että tämä printti on vedetty suoraan Totanoni elokuvateatterin versiosta. Eli leikkaukset on yksi yhteen sitten sen kanssa. Ymmärtäisin näin. Joo. Mutta hieno elokuva, jos ette ole skannersia nähnyt, niin perkele vieköön, menkää äkkiä katsomaan. Luulisin, että niinku, se ei ole vaikea löytää nykypäivänä dvd -nä. Niin kuin se on julkaistu kuitenkin sekä Suomessa että ulkomailla helppo saada. Mutta niin kuin en tiedä löytyy Netflixistä tällä hetkellä. On varmaan joskus ollut kyllä, mutta niin kuin en tiedä. Mutta äkkiä katsomaan scanner sitten joo. Ui, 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 ui. Ja vihdoinkin. Tätä on pi pitkään kyllä on ha havitellut tätä hyllyä. Niin kyllä tätä, tätä nimenomaan vuokrakasettia. Suomalaista vuokrakasettia tästä elokuvasta kyllä. Mutta yes, nyt se sitten on. No, nyt, se, nyt se löytyy sitten. Ja sitten hei seuraavana, ui ui, kylmät väreet shivers, eli se on, tää on leikattu vissiin joku viisi minuuttia, siis paljon pahemmin kuin tämä scanners. Tää mulla on aikaisemmin on ollut jo pitkään kyllä tää, tää, kylmät väreet, mutta sitten mä sain toista kautta sitten tän Euroopavisionin versio, joka on siis huikeasti harvinaisempi kuin, kuin tämä Arle videon versio. Itse mä en oo ikinä nähnyt tätä missään myynnissä, tätä versioa. Tässä. Mutta siis sehän on julkaistu myös Suomessa tämä Shivers, ja siis Masterin on aina sama, että ei ole, ei ole niin julkaistu leikkaamatonta versio Shiversistä Suomessa ikinä. Mutta niin kuin, äh, tämän, tämän Harleyn ja tota, Euroopan Visionin lisäksi se on julkaistu Suomessa myös Kolmoskanavan ja WolfTrax Kyn toimesta. Kummakin näistä versioista on kyllä mun mielestä. Niin kuin, Ainakin mun mielestä niin kun on, on varmaan yhtä harvinaisia kuin tää. Eli, ja siis, no ei tääkään voi sanoa, että mikä yleinen kasetti on, mutta siis kyllä tätä niin kun, siis jos haluaa Shiversin löytää suomikasettina, niin todennäköisesti varmaan tämän löydä sitten niin. Ainakin mun, mun kokemuksen mukaan. Mutta joo, siinä on, siinä on Shiversia sitten, ja joku tietysti voi oikeutetusti kysyä sieltä ruudun toiselta puolelta, että mitä vittu mä teen kahdella, kahdella versiolla, VHS-versiolla samasta elokuvasta, niin niin, niin, se on hyvä kysymys, mutta niin kuin, onhan tämä nyt siis, paitsi tämä hyvä filmi, mutta niin kuin hyviä keräilykappaleita. Ja se kansikuvahan näissä kummassakin on sama, sama sitten, että, että ei siitä nyt sillä ilo iloa ole, mutta niin kuin, kyllä, katsotaan, jos, jos, mä vaikka harkitsen luopumista jommasta kummasta, mutta niin onhan tässä kunnon Euroopan vision versus oikein kunnon, kunnon molokannet on sitten vielä, että niin kuin se on hienoa. Jännä, että tässä on valkoiset kannat, mutta se on kuitenkin tämmönen Euroopan Vision vihreä, vihreä kantinen etiketti tossa. Joo, niin onhan tässäkin molokan. Niin onhan tässäkin molokan. Tässä on, pitikin sanoa, että tässä vasta kunnolliset molokannet onkin. Eli siis sä ihmette, että mistä kanssa mä puhun, niin siis mä tarkoitan tämmöstä, missä on pyöreitä. Ja nämä on vähän tavallista kookkaampia. Eli siis verrataan vaikka tähän, tähän sitten koteloon, niin huomaatte eron siinä. Mutta niinku molokansi on aina kyllä vitusti siistimpi kuin tavallinen, tavallinen peruskansi. Ja sitten hei vielä Rabbit-veren imijät, Eli kyseessähän on tää Harley-video julkaisu. Ja tästäkin taisi olla kolmoskanavan julkaisu ainakin, ja varmaan on muitakin julkaisema. Mutta ei nyt lähetä Rabbidiin, niin pistin, mä pistin vaan bonarina tähän. Mutta siis hieno leffa myös Rabbid, ja tää oli paskasti leikattu, ei tästäkään tästä ei ole mitään iloa. Mutta niin kuin varmasti nämä kaikki Cronenbergin filmit on semmosia, mitä on kyllä kuitenkin kohtalaisen helppo, varsinkin ulkomailla asioissa, asioidessa sitten niin kuin löytää digitaalisina kopioina sitten, jos näiden elokuvien Katsominen niinku silleen hotsittaa ja ketäpä ei hotsittaisi, koska Kronenberg on kyllä perkeleen, perkeleen kova, kova kundi, kyllä. Ai että hienot, hienot tota noin niin lisäykset kyllä kokoelmaa siis nämä, nämä, näistä mä puhun ja tota noin. Niin. Mikäs siinä, hei toivottavasti tykkäsitte tämänkertaisesta unboxauksesta ja tästä videosta ja Siis niinku heittäkää mulle kommenttia ehdottomasti painakaa sitä tykkääkin nappia ja siis niinku, vaikka jos klikkaatte sitä mainostakin mikä sieltä tulee koska niinku, vaikka mä viimeksi jotain hourailiin siitä että niinku, älkää klikkaako mutta niinku, siis varmaan ymmärsitte, ymmärsitte tota noin, niin mun huumoria siinä että niinku siis se, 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 nää, just aina nää kaikki katsomiset ja klikkaukset auttaa tätä auttaa tätä kanavaa aina eteenpäin ja... se te, se taa, niinku tota noin, niin... Saatotaa hyvälle tuulelle ja hyvälle mielelle tehdä niin kuin entistä enemmän lisää videoita. Joo. Mutta hei, tänään illalla tosiaan niin niin trash video live-lähetys. Monsterit alkaa tappelee. Tappelee ja me kommentoidaan sitä sitten. Saas nähdä mitä tapahtuu, jos otetaan vähän siinä pari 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 rinkkiä sitten. Niin mitä tahansa voi tapahtua. Tulkaa katsomaan. Yes, okei, okay. ensi kertaan. Yeah, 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 yeah.